Moi Reetta. Moi Paula. Me ollaan taas täällä äänitysten äärellä ja tänään me ollaan saatu vieraaksi meille Huhtasalon Jenni. Moikka, tervetuloa. Moikka. Tervetuloa munkin puolesta. Kiitoksia. Kiva kun sain tulla. Sä Jenni laittelit meille päin viestiä. Kiva kun olit törmännyt meidän Lempeiden tilojen tulkit podcastiin ja jossain heti tähän alkuun vaikka kysyä, että mikä sai sut ottaa yhteyttä meihin? Mä tosiaan näin sen siellä LinkedInin kautta se teidän tämän podcastin ja mehän ollaan näissä samoissa aistiasioissa esimerkiksi tehty yhteyttä. Niin on tärkeää, että tavataan ja sellaisia samanlaisia ihmisiä, ketkä puuhastellaan tai tehdään töitä tai harrastetaan jonkun parissa, niin se oli ehkä semmoinen, että meillä on nyt samoja mielenkiinnon kohteita, niin se on sykähdys siihen ja sitten kun ollaan tosiaan aiemmin tavattu, niin aivan. Ollaan muutaman kerran tavattu, mutta Reetan kanssa olette tässä tavannut nyt vasta. Niin Kiinnostaisi myös kuulla, mikä teitä on aiemmin, minkä tyyppisissä jutuissa te olette olleet myös aiemmin Paula ja Jenni yhteistyö äärellä, niin sekin on ihan hauska kuulla. Haluatko Jenni aloittaa vaikka? Jos ajattelee mun semmoista ammatillista taustaa, niin mä oon psykiatrinen sairaanhoitaja ja mä oon ollut varmaan 19. Mä oon mennyt sitten jo töihin samaan aikaan heti, kun aloitin niitä opintoja, niin menin sitten Harjavallan sairaalaan. Sitten kun mä oon valmistunut sieltä sairaanhoitajaksi, niin sitten mä jäinkin sinne joksikin aikaa. No sitten tietysti ei mikään pidä mua irti opintojen parista, niin sitten mä aloin opiskelemaan yhteiskuntatieteiden maisteriksi samaan aikaan, kun olin siellä Harjavallan sairaalassa töissä. Ja aika pian siitä aloin ottaa erinäisiä luennointitunteja sitten ammatillisesta oppilaitoksesta. Ja tein sitten sitä mun maisteritutkintoa ja olin sairaalassa töissä ja sitten kävin luennoimassa siinä. Silloinkin on ollut monenlaista rautaa tulessa. Joo, silloinkin ja se vaan jatkuu. Sitten kun mä olin valmistunut, niin jäin siis töihin sairaalaa, mutta sitten edelleen se alkoi tosi paljon kiinnostaa se opetustyö. Ja sitten teki sitä 2 paikan duunia, joka alkoi sitten tietysti olemaan jossain kohtaa aika raskastakin. Ja sitten mä pikkuhiljaa, se ehkä aika pitkällä napanuoralla, lopettelin sitä mun sairaanhoitajaduunia sitten siellä. Että mä saatoin sitten olla yhtäkkiä, mä halusinkin taas mennä muutamaksi kuukaudeksi tekemään sitä käytännön työtä, koska se on niin erilaista ja omalla tavallaan mielenkiintoista ja omalla tavallaan palkitsevaa. Ja tosi paljon tykkää edelleenhän mä nyt sit, jos ajattelee 25 vuotta myöhemmin, niin on samoissa mielen hyvinvointiin liittyvissä asioissa kiinni, että sehän mua siellä sitten piti. Ja sitten oli ihanaa, kun mä aloin opettaa luennoimaan. Opetin mielenterveys- ja päihdetyöhön liittyviä asioita ja vastasin niistä tutkinnoista, ammattitutkinnoista ja erikoisammattitutkinnoista. Ja et mun luennot ei ole ehkä sellaisia, että me vaan sit istutaan siellä ja jotain, vaan sitten me mentiin siinä työpaikalle ja tehtiin niiden ihmisten kanssa jotain, niin se oli ihanaa aikaa saada yhdistä niitä. Sitten alkoi kiinnostaa taas jatko-opinnot sitten vielä sen maisteritutkinnon jälkeen ja aloin tekemään sitten mun yhteiskuntatieteiden tohtoritutkintoa. Sitä kautta on sitten jättänyt sen mielenterveys- ja päihdetyöhön liittyvät asiat. Se oli oikeastaan tietoinen päätös lähteä siitä, että mulla alkoi olemaan semmoinen raskas sydän siinä kohtaa, että oli aika paljon siitä, kun oli 19-vuotiaan mennyt. Tämäkin pääosin työskentelin tuolla suljetulla osastolla. Yeah. Ja sitten mä jatkoin tietysti sillain niiden asioiden parissa, niiden opiskelijoiden kanssa. Kun mä oon tämän luontoinen ihminen, että sitten mulla on myös aika ja halu muille, niin sitten se ehkä se mun, en mä voi sanoa mikään terapiasuhde, mutta ehkä niiden opiskelijoidenkin kanssa tullut erilainen, että sitten he hirveän usein ja helposti avautui mulle kaikista asioista. Ja sitten se oli myös jotenkin sitä tosi paljon. Se tuli varmaan jotenkin vaan päätökseensä, vähän raskain sydämin lähdin, että nyt täytyy tehdä vähän jotain ihan tosi erilaista. Ja menin Turun kauppakorkeaseen töihin, tekee erilaisia projekteja ja samaan aikaan tein mun väitöstutkimusta, joka on siis ihan eri kuin nämä mielen hyvinvoinnit, tein tämmöisestä teknologiasta ja asiantuntijuudesta sen väitöstyön. Ja se kiinnostakin kysyä, että mistä väittelit? Se oli yksi esimerkiksi, että mä tämmöisen artikkeliväitöskirjan, niin yksi artikkeli on tehty suoraan sairaalasta. Ja siinä artikkelissa mä tutkin sitä, että miten teknologia tässä tapauksessa oli tietokone, että mitä se tekee
sen hoitajan ja potilaan väliseen vuorovaikutussuhteeseen. Eri niin kuin ympäristöissä tutkin sitä, miten teknologia vaikuttaa niiden ihmisten kokemukseen siitä asiantuntijuudesta ja sitten miten se vaikuttaa siihen heidän työhönsä. Se oli tosiaan semmoinen ihan eri palikka sitten niin kuin verrattuna siihen mun aikaisempaan työhistoriaan. Mutta on ollut varmaan virkistävää vähän hypätä niin kuin muualle välillä. Joo. On ollut virkistävää, joo. Ja sieltä mä sitten jahkaannuinkin semmoiseen, sitten Turun yliopisto, mä aloitin siellä kauppakorkeakoulussa, niin Sote-akatemiaan, joka yhdistää sitten taas 8 eri tiedekunnan opintoja, mutta sitten mä olin taas jo palasin tämmöiseen takaisin sosiaaliterveys ja hyvinvointiin ja miten sitä sitten katsotaan näiden eri tiedekuntien kanssa ja tehdään yhteistyötä, niin se oli niin kuin erittäin mielenkiintoista tehdä hyvin erilaisten toimijoiden eri tieteen alojen tiedekuntien kanssa yhteistyötä. Ja sen jälkeen olen jahkautunut sitten Satakunnan ammattikorkeakouluun ja teen täällä semmoista erikoistutkijan työtä. Pääosin se liittyy just tosiaan siihen mielen hyvinvointiin ja miten niin kuin me voidaan erilaisen nykyaikaisen teknologian avulla edistää, tukea, auttaa näitä ihmisiä sit sen teknologian keinoin. Niin. Eli tämä aihe on pysynyt? Kyllä. Ja nyt kun mun väitöksestä on sitten muutama vuosi, niin haluan niin edelleen jatkaa, niin sitten mähän jatkan postdoc-tutkimusta ja se sitten taas liittyy teknologiaan ja niin tämmöiseen kehollisuuteen ja mielen hyvinvointiin niin sitä kautta, että tavallaan sitten luuppi. Ei se varmaan sulkeudu, mutta se palautuu niin siis takaisin. Mä sain hengittää vähän välissä ja nyt mä taas jaksan raskaitakin asioita, koska se on ihan selkeää, että niiden asioiden äärellä tavallaan niin ollaan, kun puhutaan mielen hyvinvoinnista ja mielen haavoittuvuudesta. Ja tietysti toiset ehkä imee sitä herkemmin kuin toiset, ja mä imeen sitä niin kuin äärettömän herkästi, niin sitten täytyy aina olla se, että miten se oma jaksaminen ja mihin niin kuin pystyy lähteä mukaan ja millä resurssein. Oppii myös suojaamaan. Ja onko tuo miettiä, että nyt jos on vaikka ihan kehämäinen, että ollaan siellä rinnalla siellä alkupuolella 19-vuotiaan Jenni ja sieltä mitä lähti ja mitä on keskusteltu aiemmin ja nyt kuulee, niin tähän liittyy sellainen ennaltaehkäisy, ettei päätyisi sinne välttämättä niihin raskaimpiin vaiheisiin sekä kumpikaan puoli. Sellainenkin nousee tässä ajatus. Se on ihan totta. Meillä olisi niin kuin monia asioita, mitä me voitaisiin tehdä, jotta me voitaisiin ehkäistä tai estää ihmisten niin sinne ihan siinä suljetuun saakka niin kuin päätyminen. Mutta se on vähän samanlaista tämä mun mielestä meidän koko niin kuin terveydenhuollon näkemys siitä, että kyllähän meillä olisi niin kuin sekä yksilöllisesti että taloudellisesti kannattavampaa lonkkamurtumien vanhusten, niin kuin ikäihmisten niin kuin ennaltaehkäisyyn se, että mitä se maksaa, kuinka niin kuin inhimillistä tuskaa se aiheuttaa sitten, kun joudutaan lonkkaleikkauksia ja tämmöisiä. Se ennaltaehkäisy ei niin kuin liity pelkästään mielen hyvinvointiin, vaan se olisi kyllä kautta linja, mitä on niin kuin liian vähän. Jotenkin niin kuin tehdään vasta sitten, kun on jotain jo tapahtunut. Sä oot täällä SAMKilla ollut mukana siinä, oliko se sen Diginepsy-hankke, missä mäkin pääsin osittain olemaan mukana, niin taidettiin tavata siellä yhdellä koululla, kun olitte ja pääsin siihen mukaan sitten kertomaan aisteistettömyydestä ja työskentelemään opettajien kanssa. Niin siellä me ollaan varmaan eka kerran tavattu. Se on ollut se teidän ja tämänkin hetken semmoinen yksi kimmoke. Niin, kyllä. Semmoinenkin jännä juttu, että ethän Jenni aina oot täällä Satakunnan alueella nyt lähiaikoina ollutkaan. Juu, en olekaan ollut. Kertoo myös tästä ajasta, että mikä kaikki on mahdollista. Kyllä, olen jo yli vuosi sitten muuttanut perheineni siis Atlantaan. Mä oon nyt sitten ollut itse asiassa varmaan joku kuukauden päivät sitten vasta sen jälkeen, kun 23 keväällä ollaan lähdetty. Se on hauska teknologia niin kuin tässäkin ja se hyvinvoite, miten hyvin se vaan niin kuin sitä supistaa sitä maailmaa ja aikaeroa. Se ei ole pystynyt vielä ratkaisemaan, että sitä tässä nyt on otella, miten teknologia ratkaisee tämän aikaeron. Että se on tietysti siinä tosi suuri sinne päin, mutta teknologia on ihanaa, kun voi soittaa ja videoita lähettää ja olla suorassa live stream-yhteydessä ja itse asiassa meillä on himassa semmoinen ovikello. Siinä on kamera ja siihen voi puhua. Mä voin puhua siis täältä, mulla on se kännykässä se sovellus. Niin mä voin puhua sen ovikellon kautta ja sitten
ketä on siinä oven edessä, niin hän voi puhua. Ja sitten mua just joku ilta nauratti, että mä puhun sieltä. Kyllä, nyt pojatkin sanoi, että äiti, et eikö sulla ole mitään muuta. Anna meidän välillä olla omassa rauhassa. Kätyy. Että ootko sä koko ajan siinä ovikellossa? En oo, mutta mulla tietysti tulee siihen niin kuin hälytys siihen mun sovellukseen, että joku on ovella, niin sitten mä tietysti katson, että kuka siellä on. Toi ei ole mulle tuttu systeemi ollenkaan. Aika hauska. Siellä oven takana oli ja ei tiedä, että sä Suomesta täältä vastaan. Niin siis ei, jos mä puhuisin sen joku vaikka esimerkiksi naapuri voi tulla siihen tai naapurin lapset tai joku muu, että jos mä puhun sieltä ovikellojen kautta, niin hän ei todellakaan tiedä. Tai varmaan tuu ajatelleeksi, että mä puhun täältä Suomesta. Että ajattelee varmaan, että mä puhun sisältä esimerkiksi, että on nyt palaverissa, että anteeksi, että mä en voi tulla nyt avaa ovea. Tästä tulee semmoinenkin mieleen, mä en tiedä liittyykö tämä sinun tutkimuksiin, nämä inhimillistetyt robotit, joissa on näyttö. Ja siinä voi olla pianosoito-opettaja tai vanhuksen kanssa, niin joku ehkä läheinen jostain eri puolelta maailmaa. Niin sillä, että hän on oikeasti pystyy olemaan niin siinä, itse päättää milloin hän on siinä mukana. Joo. Sulla on sitten tämän sun päätyön lisäksi vähän muutakin sivuprojektia meneillään. Mikä niistä? No siis se päätyön lisäksi tietysti se, että mä teen sitä mun väitöksen jälkeistä niin tutkimusta, niin se on tietysti mun omaa aikaa ja omaa innostusta. Ja lisäksi mulla on mun ystävän kanssa tämmönen Wildie-niminen yritys Marianan kanssa, joka on erikoispuheterapeutti ja eläinterapeutti, niin ollaan itse asiassa siellä Turun, just tässä Sote-akatemiassa, tässä monitieteisessä, monialaisessa työyhteisössä silloin aikanaan tavattu ja huomattu, että hei, meillähän on vaikka kuinka paljon kaikkia yhteisiä kiinnostuksen kohteita, niin siitä se alun perin lähti se. Eniten, minkä ympärillä nyt tehdään hänen kanssa töitä, on se meidän VR-eläinavusteinen terapia. Et meillä on niin käytössä VR-lasit, johon me ollaan kuvattu sillä semmoisella 360 videokameralla ihan tavallisia videoita näistä eläintilanteista. Ja se ajatushan siinä on sellainen, että on paljon ihmisiä, kenelle ei ole mahdollisuutta osallistua. Esimerkiksi Mariana tekee eläinavusteista terapiaa niin kuin omalla nimellään, se kuuluu hänen niin kuin siihen spesialiteettiin. Me ei tarjota tämän VR:n kautta minkäännäköistä terapiaa siis kenellekään, mutta se on niin kuin mielen hyvinvointia edistävää tämmöistä elämyksellistä teknologiaa. Me halutaan pitää se semmoisen, että me ei kauheasti niitä sillä lailla editoida, että tavallaan, että jos mä nyt kaadun ämpäriin siellä laitumella, niin se voi jäädä siihen. Voisi olla semmoinen olo, että mä oon niin kuin noitten naisten kanssa täällä laitumella. Eli tosiaan se ajatus oli se, että ihmiset, ketkä ei jostain syystä allergian, liikuntarajoitteen tai jonkun muun syyn takia vankilassa olon, sairaalassa olon vuoksi pääse tämmöisiin tilanteisiin, niin me voitaisiin tuoda sitä maailmaa sitten sen VR-kokemuksen niin kuin kautta tämmöisille henkilöille. Se oli niin kuin se lähtökohta. Kuulostaa ihanalta, että virtuaalinen todellisuus voi viedä tosiaan vaikka maatilalle. Mainitsit muuten vankilan. Oliko sattumaa vai onko siihen joku esimerkki, että joku siellä päässyt kokeilemaan ehkä tai te olette käynyt vierailulla? Tai? Joo, ei ollut siis sattumaa. Nyt ollaan siis menossa sitten ensi kuussa Kuopioon vangeille näyttämään sitä meidän materiaalia, kun he on esimerkiksi sellainen porukka, kenen ei ole mahdollista. Riippuu tietysti vähän, että minkä tyyppisessä paikassa siellä ootko sä semmoisessa tutkintavankeudessa tai mikä se asia niin kenenkin kohdalla siis siellä on nyt, meitä odotetaan sinne nyt sit kovasti. Et tavallaan se, että mulla on suhteellisen, mä tiedän helppo, mutta niin ymmärtää sellaista esimerkiksi, kun mä siellä suljetulla osastolla töissä, missä ihmiset on pitkän aikaa aika niin staattisissa ympäristöissä ja se, niin se liikkuminen siellä, niin se ei ole kovin suurta, joko se on ehkä osasto sisällä tai sitten siinä pihamaalla ja näin, jolloin se on hyvin erilaista se elämä kuin meillä muilla, jotka voidaan rajoitteista tai ei ole mitään rajoitteita, missä voitaisiin mennä. Niin. Tämä vankilajuttu on nyt sitten sama, että tuoda heille. Siinä on vähän oikeastaan kahdenlainen se ajatus. Se toinen on tosiaan se, että tuoda lähelle semmoista, mihin sä et muuten pääsisi. Ja sitten kun me ollaan siellä oltu papin kanssa paljon yhteyksissä, ja tämän papin kutsumana niin sit itse asiassa ollaan menossa sinne, niin
hän tiesi sitten kertoa hänen omasta niin työkokemuksestaan, että on paljon ihmisiä siellä, kenellä ei ole minkäännäköistä luottamussuhdetta toisiin ihmisiin. Että ei ole ehkä koko elämän aikana ollut, tai sitten ne on tämä luottamussuhteet elämän kuluessa karisseet, mutta eläimiin saattaa olla tietty spesiaali suhde sit jollakin vangilla. Mitä eläimiä? Onko joku semmoinen tietty, mikä näihin videoihin päätyy? Nyt meillä on ollut siis lähinnä hevoset, koska hevonen on varmaan semmoinen yleisin eläin käytetty terapiassa. Häntä käytetään paljon, koska se pystyy aistimaan sitä ihmisen tunnetilaa, niin kuin myötäilee siinä. Toki koira on niin kuin samanlainen, mutta hevonen on sikäli, se on massiivinen eläin mun mielestä. Osaltaan se on ehkä pelottavakin ja sitä kunnioittaa. Se on aika rauhallinen eläin, että totta kai siellä kun se villinä juoksentelee, meillä on sellaistakin videoa, kun menee siellä laitumella ja saa semmoisia hepulikohtauksia, mitä on myös ihana katsoa, se on sitten taas niin toisenlaista, mutta se valikoituu nyt varmaan siihen ja sitten koiria syksyllä tarkoitus kuvata ja sitten ehkä lampaita tai semmoisia. Tausta-ajatushan on se, että se perustuu sellaiseen systemaattiseen ajatukseen terapeuttisesta suhteesta sen eläimen kanssa. Et se ei ole niinku mitään randomisti, että mä laitan kameran vaan mun niinku takapihalle ja kuvaan mun koiraa ja niinku, mitä mä voisin tehdä, mutta ei se sitten ole ihan sama kuitenkaan. Ja siellä on teidän molempien ammattiosaaminen, tietotaito, niin on se vääjäämättä vaikuttaa jo siihen ihan lähtökohtaisesti, vaikka koittaisi ottaa ihan muina naisina. Joo, kyllä. Ja sitten tietysti nyt se on niinku se lähtökohta on se niinku se materiaali, mutta se mikä sitten taas liittyy esimerkiksi mun siihen postdoc-tutkimukseen on sitten taas, että me yhdistetään siihen erilaisia harjoitteita, mitä sä voisit tehdä niinku eläinterapiassakin, vaikka tosiaan ei ole niinku terapia, mutta se mikä edistää mielen hyvinvointia on semmoiset asiat, mitä sä teet sen eläimen kanssa. Eli sä voit painautua sitä vasten ja olla niin kuin läsnä siinä. Sitten kun sulla on se VR-lasit, niin sitten me tietysti lähdettiin, mistä päästään moniaististimulaatioon, mistä ollaan myös keskusteltu, niin jotta sitten tulisi, niin kun, sehän on aika immersiivinen kokemus, jos olette kokeillut VR-laseja. Että kyllähän siinä niin kun uppoo jo sinällään sen äänen ja näköstimuloivan asian vuoksi, mutta jotta siitä voisi ehkä saada viedä lisää niinkö irti, niin sitten voi olla esimerkiksi joku semmoinen karva, tai me ollaan oikeutettu hevosesta jouhta, eli kun sä oot siinä tilanteessa ja katot vaikka kun niitä VR-lasien kautta, kun ihmisen kädet menee. Meillä on erilaista materiaalia tavallaan kauempaa kuvattua, joten sä voit ajatella, että mä oon nyt näiden leidien kanssa täällä niityllä ja mä oon tässä osallisena näin, niin kuin vähän kauempana. Mutta sitten on myös sellaista materiaalia, että ihan kun sä niin kuin itse tekisit, että se toinen kuljettaa kättä vaikka siinä hevosen niin kuin sitä karvaa pitkin. Ja sitten sullahan voi olla, kun sulla on VR-lasit päässä, niin sullahan voi olla samantyyppinen se karva tai sitten ne jouhet siis siinä. Eli yritetään stimuloida muitakin aisteja kuin sen näkö- ja kuuloaisti. Eli siellä on kuitenkin tosi tärkeässä osassa tuntoaisti, mitä sieltä tulee. Ja sitten on myös esimerkiksi hajuaisti. Jos on aidot jouhet. Niin, se tulee itse asiassa siitäkin, kun sä haistat sitä. Niin. Ja sitten tuo moniaistikanava. Me ollaan keskusteltu sinun kanssa niin useista asioista. Oliko tämä millään tavalla yhteydessä tähän kehoaisti-asiaan? Assosioituuko ne sinun mielessä? Joo, siis kyllä ne assosioituu. Eli tavallaan niin jos me puhutaan nyt sellaisesta kehoaistista, mihin mä oon itse nyt niin tosiaan viime vuosina kouluttautunut, on enemmän semmoiset niin kuin sun kehon tuntemukset. Joillakin ei ole helppo tunnistaa janoa tai tarvetta käydä vessassa tai nälkää. Ne on tämmöisiä niin kuin homeostaattisia tunteita. Tai sitä, että on erilaisia tunteita, esimerkiksi surua, iloa, koska mä olen niin kuin vähän ahdistunut. On sitten taas, ne on niin kuin, mehän puhutaan näistä kaikista tavallaan niin kuin tunteina, mutta ne on erilaisia tavallaan tämmöisten sisäelinten ja sen kehon kautta olevat tunteet, kun niin kuin esimerkiksi suru, vaikka sekin on niin kuin kehollinen siis kokemus. Mutta se yhdistyy niin kuin siinä, että sellaiset ihmiset, kenellä ei ole helppo tunnistaa niitä kehon aisteja, niin he hyötyy tällaisesta niin kuin siis aisteistimuloivasta erilaisista harjoitteista. Me voidaan muuten tänään tehdä harjoitetta. Mehän puhuttiin kaikkea muuta, eikä me tehty sitä harjoitetta, mutta voidaan tehdä se jossain vaiheessa. Mutta näiden tarkoitus on
niin kun esimerkiksi jos tehdään niin kuin näin, että me hierotaan käsiä niin kuin yhteen, niin sä voit tehdä tämmöistä nyt 30 sekuntia, ja sä hierot, ja mulla ainakin nyt tuntuu niin kuin sellaista kihelmöintiä, se alkaa itse asiassa vähän lämpeämään ne kädet. Ja sitten me voidaan keskittää se huomio täysin niin kuin siihen, ja me voidaan yhdessä etsiä, että no miltä se niin kuin susta tuntuu, että vaikka mulla se tekee lämpöefektin, tuntuuko se sulla silti käsissä, vai kun me hierottiin näin, aktivoiko se jonkun muun kehon osan, vai pystyttekö te keskittyä nyt esimerkiksi käsiin? Ei, mulla tuli kananlihalla mulla. Sulla tuli kananlihalla. Ja mulla kirkastui katse. Et jotenkin tuntuu, että vähän kohtaa nämä kädet. Näkökyky siis kirkastui. Ehkä, en tiedä. Voiko olla pitää paikkaansa. Tai siis se liittyy siihen, että ne tuntui vielä tämä kosketus. Ja katse siirtyi siihen, niin se oli niin intensiivinen se hetki itsellä. Niin se sitten ikään kuin näytti kirkkaammalta. Niin, sitten me voidaan niinku erilaisten harjoitteiden kautta keskittyä tiettyihin niinku kehon osiin. Ja sitten me voidaan miettiä, että tuleeko mulla jotain mieleen sellaisia, onko mulla joku tunnetila joskus päällä, kun mun käsissä tuntuu samalta kuin esimerkiksi nyt. Ja sitten mä voin ajatella, että jos mua jännittäisi, niin mun kädet saattaisi esimerkiksi hiota. Ja sitten me päästään siihen, että on niinku todella niinku lyhyt, se on aika iso prosessi, varsinkin jos ihmisellä ei ole ehkä sanoja kehoaisteille tai kauheasti niinku kokemusta siitä, miten siellä kehossa tuntuu, niin se ei nyt näin niinku nopeasti tietenkään etene. Mutta tavallaan se ajatus on siinä, että huomioidaan ensin se oma niinku keho ja sitten mietitään tunnetta. Ja jos mulla tulee mieleen se, että kun mä esiinnyn, niin mun kädet hikoo. No tuntuuko se niin kuin hyvältä vai pahalta ja mitä mä sit voin niin kuin tehdä. Eli mistä me puhuttiin jo ehkä tuossa aiemmin, niin meillä on paljon esimerkiksi perusopetuksessa ja ehkä muuallakin niin kuin lapsille, nuorille sellaisia ohjeistuksia, että kun sä kiihdyt, niin otappa tauko. Tai kun sua kyllästyttää, niin miten sä voit niin kuin aktivoida itseesi ja näin. Niin meillä on paljon työkaluja tavallaan siihen action-osuuteen, kun puhutaan tämmöisestä niin body emotion action, niin se action on siellä niin kuin vasta lopussa ja sitä ennen tapahtuu jo monta asiaa. Ja yksikin poika tosiaan sanoi sitä, että hänellä on hirveän iso se työkalupakki, hänellä on varmaan 80 erilaista tapaa, miten niin kuin calm down, rauhoittua. Mutta kun hän ei tunnista sitä tilannetta, miksi hänen täytyisi siis rauhoittua? Aivan. Onko oireenhoitoa käytännössä vähän kuin kyllä, taas? On. Että hän ei niin kuin ymmärrä, että hän näkee opettajasta tai vanhemmasta, että nyt on sen näköinen naama, että varmaan kannattaisi rauhoittua. Ja sitten hänellä sanotaankin, että take a break tai mene tonne ja rauhoitu. Mutta se ei tavallaan niin kuin motivoi, kun sä et tiedä, että miksi mun nyt täytyisi niin kuin rauhoittua. Tai sitten on sellaisia, että he huomaa ehkä, että mä oon hermostunut sen jälkeen, kun on heittänyt jonkun tavara. Okei, mä olin ehkä hermostunut. Et tosi moni meidän keho antaa niinku signaaleja tästä, kun me aletaan olla esimerkiksi väsyneitä tai jotain silmät alkaa, niin kun, mitä kenelläkin niin tapahtuu, mutta esimerkiksi mulla alkaa niin silmät väsymään ja ehkä kehokin tuntuu raskalta. Niin mä pystyn yhdistämään, mun tavallaan se interoseptiivinen järjestelmä toimii hyvin ja ehkä tavallaan joskus liiankin hyvin, mutta mä näistä vihjeistä, mitä mulla niin kuin tapahtuu, niin mä pystyn yhdistämään, että mua alkaa väsyttää, jolloin mä teen sitten sen action, eli se toiminnan, eli silloin mä menen lepäämään. Mutta jos sulla jää nämä niin kuin merkit että sun keho ei kerro sulle näitä asioita, aivan, niin sä nukahtelet vaikka nyt kesken podcastin, mä en huomannut, että mä olin niin väsynyt, että sit yhtäkkiä vaan tulee väsymys. Hankalaa se on, kun puhutaan esimerkiksi tämmöisissä tarvetta tunnistaa vessatarve. Niin. Ja se voi tulla nyt. Niin se voi mennä tosi hankalaksi elämätön kanssa. Kyllä. Niin tätä kaikkea ja paljon enemmän on niin se kehoaistimusasia. Ja mäkin olen ollut tosiaan tosi paljon näissä, että on haettu niitä työkaluja tähän sun käytökseen. Tai mikä se niin kuin on ollut. Joo, tutulta niin, siis sille. Kyllä. Joo. Tai sitten ollaan katsottu tämmöisiä emotion flashcardseja jostakin, niin kuin, että
mikä kysytään toiselta, että mikäs mieliala tuolla nyt voisi olla, kun sillä on naama väärinpäin. Ja sitten mä ajattelin, että okei, se on hyvä, se tunnistaa, että on surullinen ja se pystyy tunnistamaan, että on ahdistunut ja katsotaan vaikka ihmisen kuvia, videoita. No näyttää siltä, että se on aika surullinen tai jotain tämmöistä, mutta se ei kerro yhtään siitä, että tunnistaako hän itsessään, koska minä olen surullinen, koska mä oon ahdistunut. Ja toiset ihmiset huomaa sellaisia, että no, mulla menee niin kuin kädet nyrkkiin, mutta en mä osaa yhdistää, että Aivan niin miksi. Miten tämä poika, jolla oli noin 80 eri keinoa siihen loppuhetkeen, että hän, tavara lensi, kirja lensi, niin olitko sinä siinä, saiko hän jotain työkaluja, oppiko hän sitä havainnointia ennen? Niin, siis hänellä ei, hän on tullut sitten taas sellaisen, kenen kanssa mä oon tehnyt tätä yhteistyössä ja ketä on kouluttanut, niin hän sai tämän pojan sitten niin kuin omaan ohjaukseensa, jolloin he alkoivat käymään näitä asioita läpi, että mitkä asiat johtaa siihen, että sun ahdistuskäyrä nousee tai sun kiihtymys nousee. Eli tätä ennen hän ei ollut niin kuin hyötynyt mistään, että ne oli tavallaan ulkoistettu, niin kuin tavallaan semmoiset, että jos käydään, sä teet jonkun asian ja lapsihan saa siitä tarran tai jotakin, niin tavallaan hänellä oli hän tietää kun mä katon sua ja sä näytät pahalta, niin sit mä tiedän, että okei, mun käytös ei ole hyvä. Eli hän oli oppinut, puhutaan semmoista niinku yhteissäätelystä, mutta se ei ollut niinku sisäistynyt hänelle itselleen, että hän pystyisi säätelemään sitä. Eli hän on ollut tämmöisen niinku ulkoisten palkkioiden ja ulkoisen rangaistuksen varassa tähän saakka. Mutta en itse asiassa ihan tarkkaan tiedä, mitä hänelle nyt kuuluu, mutta he saivat siitä paremmin kiinni, kun päästiin nyt niinkö siihen, että eihän hän tiennyt, niin kuin, että hänellä on tulossa hermostuneisuus ja tämmöinen tilanne, niin se ei tietysti motivoi. Ja sitten kun alkaa olla hänkin niin murrosikäinen lapsi, niin silloin muutenkin vähän ehkä katsotaan, mikä asia motivoi ja mitä kannattaa tehdä ja mitä ei. Niin Joo, mutta eli periaatteessa sitä pystyy niinku harjoittelemaan. Sitä pystyy harjoittelemaan. Se on ihana asia. On. Tietää. Ja lohdullista. Niin. Kyllä. Ja miten semmoinen, että kun me aina jutskaillaan tiloista ja yhdistyy näihin aina jollain kulmalla, tila on niin monenlaista, se on tosiaan se olotilakin. Mutta jos mietitään fyysistä tilaa, niin onko jollain tavalla tässä kehoaistissa, niin pystytäänkö sitä jollain tavalla hyödyntämään vaikkapa havahduttamisessa, niin niitä ympäristöjen avulla auttaa havahtumiseen? Kääntäisikö se niin päin sen kysymyksen? Niin, kyllä, joo. Ja mä luulen, että varmaan nyt puhutaan sitten just tästä samasta asiasta kuin siis moniaististimulaatiosta. Tai lähinnä ehkä tämmöisessä, että voidaan rauhoittaa, kun esimerkiksi mitä Paulakin tekee, niin tavallaan, että me puhutaan aistiystävällisistä ympäristöistä, että ne ei niin kuin kuormittaisi. Että on paljon just esimerkiksi nuoria, mutta he eivät tiedä, että heillä on tämmöinen, niin kuin, että he on kuormittuneet siitä ympäristöstä, jolloin heille tulee niin kuin sitä käytöstä. Nehän kaikki niin kuin liittyy siihen samaan asiaan. Että se ympäristö, joka on hirveän stimuloiva monella aistilla, ja sitten se henkilö, niin kuin, kenellä ei ole se interoseptiivinen järjestelmä kunnossa, mutta hän ei tunnista sitä, että mikä se asia on, mistä mä niin kuin kuormitun. Jos sitä lähdetään niin kuin purkaan, niin sitten me huomataan, että tässä tilassa on niin kuin valtavasti, niin kuin esimerkiksi tässäkin tilassa, missä me ollaan, vaikka täällä on niin kuin rauhallinen sävyltä, mutta täällä on tosi paljon kaikkea niin kuin tavaraa. Samaan aikaan. Niin, että sillä me niin kuin voidaan hyödyntää siihen, että sitten kun me ajatellaan jotakin kehorauhoittumisia, mutta enemmän se on ehkä siihen tavallaan myös siihen action-osuuteen siitä, että se on niin kuin sit se toimintatapa, että kun mun tulee ensin joku niin kun tunne, mun virtsarakko täyttyy, niin, ja sitten mä tunnistan sen, ja sitten mä teen sen teon, niin ehkä se aistiystävällinen ympäristö auttaa niin kun tekemään sitä tekoa. Se auttaa mua, kun mä tiedän, että mä tarvin nyt sen tauon, niin sitten mä ehkä hakeudun sellaisen ympäristöön, mikä mua ehkä siinä tilanteessa niin kun rauhoittaa, mutta jos mä enhän mä hakeudu siihen ympäristöön, jos mä en ymmärrä, että mulla olisi sellaiselle tarvetta. Tai olosuhteet ei ole jotenkin suotuisat, semmoisia ei kannusteta. Niin Niin tää tulee tähän tuttuun aistiesteettömään ja aistiystävälliseen
tilasuunnitteluun. Jonkun verran on keskusteltu joko aistia stimuloivien tilojen tai rauhoittavien tilojen mukaan ottamisesta uusien, on sitten sairaalatiloja tai psykiatrisia sairaaloita, niin onko sinulle tuttua, että on tämmöisiä niin kuin erityisiä tiloja tällaisissa hoivakohteissa ja sairaalakohteissa? Joo, on. Et nythän on tullut tämmöisiä niin kuin aistihuoneita, niitähän on oikeastaan varmaan viimeisen 10 vuoden aikana ja nyt niin kuin ehkä tihentyvään tahtiin niin alettu rakentaa ja yhdessä vaiheessa tulikin itsellekin vähän semmoinen olo, että on ehkä saatu jonnekin rahoitus, että nyt meille jonkin hoitoympäristön yhteyteen, niin että me voidaan rakentaa tämmöinen tila, mutta ehkä siihen sitten ei ollut sille henkilökunnalla niin kuin tietoa, että millainen se tila voisi olla ja miten sitä käytetään ja näin, ettei tapahdu niin, että nyt tämmöisessä aistihuoneen villityksessä rakennetaan sellaisia ympäristöjä, mitä A, kukaan ei osaa käyttää, B, kukaan ei ole motivoitunut käyttää, että täytyyhän se niin kuin monta asiaa, että nähdään niiden merkityksellisyys, joku osaa hyödyntää niitä ja motivoituu ja näkee, että niistä on niin kuin hyötyä, mutta niitä on tosiaan tullut ja nyt mä oon mukana sekä niin kuin SAMKin puolelta että sit meidän sen oman Vildia-yrityksen puolesta tuossa Turun uudessa psykiatrisessa sairaalassa, joka nyt sit on rakenteilla ja mun ymmärtääkseni tämän vuoden lopulla varmaan jo menee potilaita sinne. Ja meillähän on tässä toi Satakunnassa samanlainen, on tullut uusi psykiatrian rakennus, missä on myös niinkö aistihuone. Turku on siitä vähän niinkö onnellisemmassa asemassa vielä, että heillä tulee 8 eri aistihuonetta siihen sairaalaan. Ja me ollaan nyt sitten ollaan osa ja aistihuone-tutkimusryhmää, että nyt kun tehdään näitä aistihuoneita, toki niin kuin sanoit, että niitä on erilaisissa, esimerkiksi kehitysvammalaitoksissa on jo pitkään ollut niin kuin erilaisia, ja mitä ehkä niin kuin jo tässä aikaisemmin niin kuin puhuttiin, mikään näistähän ei ole niin kuin uusi, mutta nyt kun me laitetaan ne kaikki tämmöiseen tavallaan niin kuin yhteen, meillä on tämmöinen tila kuin aistihuone, niin näistä on ollut tietysti nyt keskustelua, ja tällaisia tiloja on niin kuin rakennettu moneen paikkaan. Ja toki sitten puhutaan myös tämmöisistä niin kuin liikuteltavista elementeistä, että eihän ole jokaiseen paikkaan mahdollisuus, eikä varmasti niin kuin mielekäs eikä tarkoituskaan, että rakennetaan erillisiä aistihuoneita, mutta että sellaisia elementtejä, mitä niissä aistihuoneissa on, niin voidaan miettiä, että mitä ne on ja voiko niitä niin kuin liikutella. Joku semmoinen turvallinen tuoli ja peitto, tyyny esimerkiksi, mistä voi tulla musiikkia tai sieltä voi tulla jotain muuta äänimaailmaa ja joka resonoi. Se itsessään niin kuin voi tuoda semmoiset. Ja älytelkkareiden hyödyntäminen sun muu kaikki. Niin. Ja tuossa, että hyvä kun nostit sen, että eihän näin mikään ole uusia asioita sinänsä, vaan nyt uuden tekee se, että tutkimustieto on koko ajan enemmän ja sitten kun kootaan yhteen ja ollaan kiinnostuneita tässä ajassa ylipäätäänkin enemmän erityyppisistä ihmisistä. Semmoinen jäi siitä meidän etukäteisjuttelusta mieleen, kun tähän tutkimustietoon liittyen, että neurotiede on kehittynyt ihan huikeasti, se on kiehtova alue, niin sitten, että muistetaan aina se tutkia myös meidän kehon viisautta muun osan meistä, niin musta oli jotenkin, että esimerkiksi sellainen, että metiterapioita, niin meillä riittää sanoja vaikka kuinka. Ja joskus on hetkiä, että voi olla, että ei joko jaksa, ei ole voimavaroja tai tuntuu, että sanat on jo sanottu tai ei halua lähteä repimään joitain haavoja tai että on joku ihana juttu tulossa edessäpäin ja sitten ei ole oikein niin kuin millä pukea sanoiksi. Niin sitten sielläkin varmasti tätä kehollista terapiaa, siitä on jonkun verran jokainen meistä varmasti siihen perehtynytkin, niin se on ihana, että sekin puoli nousee ja nostetaan. Ja sitten mun mielestä nyt meillä on se ihana juttu myös, niin kuin tässä mä ajattelen sitä meidän aistihuoneen tutkimusryhmää, mikä siellä on, niin meitä on todella monen alan edustajat. Usein sitten, kun puhutaan mielen hyvinvoinnista tai aisteista, niin kuin vähän ulkoapäin, ettei suoraan niin kuin terveysalan ihmiset. Tässä on se ihanuus, että se tulee niin monesta eri niin kuin tieteenalan suunnasta, että meillä on siellä taideihmisiä, kulttuuri-ihmisiä, on musiikkia ja niin kuin hyödynnetään näitä, että
meillä taidehenkilö, joka on siinä mun ja Mariana apuna ja mietitään meidän niin sitä kokonaisuutta, niin kun kerrottiin, mitä me niin tehtäisiin sieltä ja kerrottiin niistä eläimistä ja siitä VR-maailmasta ja mietittiin kaikki, me oltiin niin itse ajateltu ne jouhet ja sitten semmoista hajustimulaatioa, mitä mehän voidaan niin tuottaa itse asiassa keinotekoisia hajuja, että me voidaan tuoda se niityn haju ihan oikeasti myös. Ilman allergiariskiä. Kyllä, että meillä on sitten taas Tampereen tämmöinen tuoksuteknologia-laboratorio siinä, he pystyvät niin tuottamaan niin näitä, mutta niin sitten Nina sanoi siitä, että hän nyt näkee, hän on siis kuvataiteilija, niin hän näkee, miten hän tekee sellaisen ison hevosen niin sinne ja sen, niin kuin, onko se lapa-apua, niin kuin se, että hän tekee semmoisen massiivisen sinne, ja jota voisi samaan aikaan niin silittää ja ehkä painautua, ja sitten me ruvettiin miettimään, että voisiko se jopa, en mä tiedä, hengittää, mutta kun siihen painautuu, niin painua ja sitten taas palautua. Että tavallaan semmoinen ajatus, mitä me ei oltu siis ajateltu Marianan kanssa. Niin. Me vaan mietin niin tätä, että ihanaa, että tulee tuollaisia syötteitä kuvataiteilijan silmiin, miten hän näkee. Ja sitten tämä kehollisuus, niin kyllähän taide, kulttuuri, musiikki, ne liikuttaa. Ne niin kuin puhuttiin kylmistä väreistä, ne koskettaa. Joo, niin. Saa hadat auki kyllä. Et se on niinku, ja parhaassa tapauksessa ne tuon sellaisen hyvän olon, että sä et välttämättä osaa niinku sitäkään sanallistaa, että kun sä oot käynyt katsomassa taidenäyttelyä tai jotain teatteriesitystä, niin sä oot liikuttunut ja sun olo voi olla parantunut, niin sanottu jotenkin parantunut eheämpi kuin sinne tullessa. Niin ne on tosi paljon myös siihen kehoon, että miten se taide vaikuttaa meidän kehoon. Tämmöisiä. Ja mä haluan, että semmoiset ihmiset, ketkä, niin kuin sä sanoit, että sitä voi opetella, niin musta se on semmoinen armollinen ja ihana ajatus, että kun musta jokaisen keho on tärkeä, ja mä haluaisin auttaa ihmisiä, että ne kokisi, että mun keho voi tuottaa hyviä tuntemuksia. Mistä se tulee? Et kun ei kaikki saa kehonsa sellaista yhteyttä, että se voisi olla hyvin voinnin tuottaa hyvän mielentuottaja. Että joku tulee hyvä mieli, kun sulla on nälkä ja sä syöt. Niin kaikki ei tunnista sitä, sitä hyvää oloa, mikä tulee siitä ruuasta. Hyvää oloa, mikä tulee siitä, että se toinen ihminen koskee sua. Että ei ole tämmöisiä mahdollisuuksia, mutta että niitä voi oppia, että sä voit oppia nauttimaan siitä, että kun kehoon tulee kylmiä väreitä, niin musta se on jotenkin ihana lohdullinen ajatus. On. Siis vaikka tuosta vähän nyt kuullut ja kerroit, niin mä jotenkin hoksannut. Hoksitko sä, Paula, että se on noin radikaali, että voi puuttua vaikka se, että kun nauttii kosketuksesta, niin jollekin ei lähtökohtaisesti hän ei tunnista sitä. Niin, joo. Mutta just jotenkin ehkä taas tämänkin asian äärellä pysähtyminen, että sit kun ei semmoista tule ajatelleeksi. Ei tulekaan. Kyllä, ja jotenkin että miten mä aina ajattelen, että me ollaan niin etuoikeutettuja, kun meillä toimii. Siis, että mä oon semmoinen hirveän liikuttuja henkilö, ja kaikki mun ystävät tietää, että mä itken joka paikassa. Ja mä tunnistan sen näin. Siis se on automaattinen reaktio, että jos mä keskustelen jostakin tai mä näen jotain, niin mä alan itkeä. Mutta sellainen henkilö, ketä ei pysty sitä tunnistamaan, niitä varomerkkejä, se on aika, sanoisin ehkä kiusallistakin, että sä yhtäkkiä kahvipöydässä alat itkeä, kun sä et ole pystynyt lukemaan sun sitä kehoa, kun mä tiedän aika hyvin jo mun omasta kehosta, että koska mä lähestyn sitä, että ja kohta, niin hanat aukeaa, että nyt tulee itku. Mutta silloin, kun se vaan tulee sulle, ilman että sä oot pystynyt, niin kun sun keho ei ole kertonut sulle sitä, että jotenkin tavallaan, miten etuoikeutettu on siihen, että se keho toimii näin. Niin, että kuudeskin aistit pelaa. Niin. Niin ollaanhan me kyllä kaikki tässä etuoikeutettuja. Tuli mieleen, kun viime jaksossa me puhuttiin Paulan kanssa, oliko se sitä edellisessä, festareista. Ja mietin sitä, että eipä näitä tule ajatelleeksi. Eikä tarvikaan kaikkea. Se on ihana elellä täällä. Kyllä. Niin sitten, että mitkä ihmisiä vie sinne vaikka siihen semmoiseen, ajatelkaapa sitäkin, että on vaikka 10 000 ihmistä tai vaikka tuhansia tai satoja, ei tarvitse olla niin hirveästikään, niin ollaan siellä, se väreilee, siellä on ihmisiä paljon ja siellä on paljon sellaista, ensinnäkin on toisia lähellä, se voi joita ahdistaa, mutta se voi myös antaa jotain semmoista voimantunnetta ja ehkä parantaakin.
Ja on se jännä, mitä joku, niin miten ne artistit kuvaa sitä livekeikkatilannetta, että mitä ne, tai se synergia siinä hetkessä niin on. Niin. Kyllä, ja se on, mä uskon, että se on aika paljon kehollinen. Että he pystyvät sen niin kehossaan tuntemaan se, mitä tulee sieltä yleisöltä, samalla tavalla kuin se yleisö, niin kuin, ne ketkä pystyvät se aistiin siinä keholla, että täällä on niin hyvä meininki, ja sitä on vaikea, niin ehkä, tavallaan tavallisen ihminen, miksi sun tarvitsisi sanallistaa sellaisia, miettiä mistä tulee, mutta mä uskon, että kenellä on se kyky, niin tietää, että mistä me nyt puhutaan, että kun sä meet tollasen ja sitten sulla tulee vaan semmoinen hyvä meininki. Ja hyvä, että on muun muassa sinä, joka tutkii ja tuot esille tätäkin puolta. Ja se, mitä me puhuttiin niin just näistä ehkä koulujen eroista, että jos sanoin niin kuin siis, että meidän pojillahan nyt tuolla ei ole siis lainkaan välituntia, jolloin on niin kuin 3 minuuttia aikaa siirtyä. Siis koko päivän aikana? Niin. Sieltä on kyllä kummallisia juttuja, mitkä ei välttämättä, tiedätkö, ei ole tiedostanut, että vaikka läheisiäkin on asunut eri puolilla, niin ei jaksa kysyä, että miten se arki siellä käytännössä. Eli tarkoittaako se niin, että he lähtee aamulla ja oppitunnille 3 minuuttia aikaa siirtyä, sanoit? Joo. Vanhemmalla, eli se mun pienempi on tuossa elementaari semmoisessa niin ala-asteessa. Ja heillä on ennen kuin päivä päättyy, niin heillä on 15-20 minuutin välitunti siellä ihan päivän päätteeksi. Ja he lähtee siinä 7 aikaa niin kuin kouluun ja ennen se on 2 alkaa se. Niin kaikki tunnit putkeen? Joo, kaikki tunnit on siis putkeen. Ja sitten se vanhempi, joka on siellä, katsotaan niin kuin yläasteeksi, niin hänellä ei ole siis lainkaan välituntia. Ja se on itse asiassa aika haastava, koska mäkin olen ollut niissä kouluissa, molemmissa kouluissa. Ja uskotte, että jos on 1500 oppilasta, niin se on aika iso. Se koulu, niin se 3 minuuttia on aika tiukka. Siis ihan tarkoitan niin kuin fyysisesti, että sä siirryt tuolta 3 minuutista, saatikka niin kuin, että sulla ei ole mitään aikaa jäsentää vaikka. Niin, että mitä sitten seuraavaksi. Ja sitten mun vanhempi sanoikin, että hän ei tiedä, mitä hän tämän lokkerilla tekee, kun ei hän ehdi käymään siellä lokkerilla. Niin. Kun se olisi tarkoitus, että siellä sitten, että sun ei tarvitse kaikkia pitää siinä repussa, että sitä varten se locker niin on, että sä voit osan tavaroista jättää sinne. Mutta kun sä et ehdi tuntien välissä käymään siellä lokkerilla. Ja mulla tulee mieleen ne opettajat. Niin sekin, että sä vedät niin tunti perään 3 minuutin hengähdystä. Niin, mä en tiedä, onko he sitten rakentanut. Mä en osaa sanoa, että näyttäytyykö se opettajalle samalla tavalla, että on kaikki, että onko he sitten välissä joku, kun tää tunti loppuu, että onko sitten joku muu. Aivan. Näin. En osaa sanoa. Mutta on se siis oppilaillekin tai opiskelijoillekin tosi. On. Ja mun poika olikin pitänyt siellä sit esitelmää Suomesta ja siellä on tietysti tosi paljon maahanmuuttajia. Se ei ole niinku ihmeellistä, mutta että niinku pohtinut vähän sitä koulujärjestelmiä ja sellaisia eroja, niin hän oli sitten sanonut, että esimerkiksi voisi olla kiva, jos olisi niinku tämmöinen välitunti, niin sitten opettaja sitä mieltä, että se on pois siitä akateemisesta suoriutumisesta, jos ruvetaan pitää välitunteja. Niin. Oho. Ootko sinä keskustellut siellä, että mikä sen taustalla, että miksi se on lähdetty, miten nämä ovat niin päinvastaiset? En osaa sanoa. Mielenkiintoista kuulla filosofia siellä taustalla. Kyllä, ja enemmän mä oon ollut yhteydessä sit näiden ala-asteen opettajien kanssa, heidän kanssa ja pohtinut niitä, ehkä just esimerkiksi näistä aistiasioista, joka on aivan täysin niin kuin erilaisia kuin täällä meillä. Niin kuin tavallaan ehkä se ympäristö, mä tarkoitan, että suhtautuminen vaan ympäristöön. Niin he tunnistaa ja tietää sen, että esimerkiksi mä puhuin siitä, miten tärkeää itse asiassa, kun ihminen liikkuu, niin kuinka tärkeää se on oppimiselle. Siis, että se on niinku ihan tutkittu ja todistettu asia, että sä opit silloin paremmin, kun sun keho liikkuu, että sulla tulee niinku tilaa ja sä pystyt vastaanottamaan. Eihän kenenkään aivot ole sellaiset, että aamu 7 iltapäivä 3 saakka, ne on koko ajan sellaisessa tilassa, että tänne vaan kaikki uusi tieto, että ei se ole näin, mutta vaikka esimerkiksi yksittäiset opettajat tietää sen ja on niin samaa mieltä, niin he ovat. Se on systeemi. Niin. Mutta ajatelkaa vaikka nyt meitä 3, niin äsken me pidettiin pikkutauko ensin, että hörpätään vettä rauhassa ja näin, ja pieni jalottelu. Niin aivan kun alkoi uusi keskustelu, ja se oli mitaltaan ehkä 5 minuuttia. Ja me ollaan opittu lapsesta asti, niin sehän voi olla myöskin, että se on tullut, me ollaan tiedostettu se aina.
että tarvii tämmöisiä, niin tuo tarkoittaa sitä, että ei siellä myöskään seuraava sukupolvi sitä niin kuin vaistomaisesti tee. Ei. Toki se tietysti sit on vähän eri tavalla, että meillä on tosi paljon ehkä sellaista aika staattista se saattaa olla se luokassa tapahtuva opetus, että istutaan tai kuunnellaan tai näin, että se on tosi oppilasvetosempaa ehkä se opetus ja se luokassa oleminen, että siellä ei istuta ja kuunnella, vaan siellä koko ajan tehdään, että se perustuu siihen. Ja siellä siis jotkut opettajat esimerkiksi ajattelee, että taidot ei tarvita niin kuin erikseen tämmöistä välituntia, jolloin vaan haahuille eikä silloin niin kuin mitään akateemista päämäärää tällä välitunnilla. Mutta sitten kun tehdään tämmöisiä luovia aineita, musiikkia, kuvataidetta näin, niin se on se aika, kun aivot niin kun rentoutuu ja palautuu siitä seuraavasta. Onko niitä ripoteltu sinne pitkin viikkoa? Joo, on joo. Kyllä. Joo. No, mutta se on hyvä. On. Ja sitten tuohan ihanaa, että siellä saa liikkua Kyllä. tiloissa. Minkälaiset siellä muuten vaikka teidän poikien nämä luokkatilat on, missä he opiskelee, niin sitä me ei ollakaan vielä jutskailtu. Ei ollakaan puhuttu. Ensinnäkin sitten tietysti kun menee tämmöisiin kouluihin, missä on 1000 tai 1500 oppilasta, niin ne on vähän erilaisia sitten kuin täällä meillä. Ja ajattelen esimerkiksi sen mun pienemmän niin kuin sitä ruokalatilaa, joka on valtava halli. Siis siellä ei ole niin kuin mitään seinää eikä mitään, se on semmoinen ja ne tuolit kirskuu siis siellä. Ja siellä on aivan valtavasti ihmisiä ja kaikki syö ja kaikki puhuu ja se on niin kuin semmoinen epämääräinen kaos. Mun silmiin ne näyttäytyy. Ja sitten tämmöiseen hyvin ehkä amerikkalaiseen tapaan ne luokat on aika värikkäitä ja sisältää kaiken näköistä sisustusta, mikä on semmoista, niin kuin, siellä on tosi paljon aina koristeita ja ääntä ja elämää ja värikkyyttä. Ehkä se kuvaa niin kuin sitä kokonaisuutta ja se näkee sieltä luokistakin, että siellä on roikkuu ja riippuu kaikki. Roikkuu ja riippuu kaikki, että se on semmoinen sekä ehkä, ja sitten kun puhuttiin, no tämmöistä moniaistia, mutta esimerkiksi kulttuuriset tuoksut on erilaisia, niin että siellä on valtavasti kulttuurisia tuoksuja ja ehkä tullaan koska sitä porukkaa on niin paljon, niin sulla ei kauheasti mahdollisuutta olla siellä, ehkä semmoinen, mitä suomalainen arvostaa, sellaista omaa reviiriä ja näin, niin sellaiseen ei ole niin kuin paljon mahdollisuutta. Mutta kun puhuttiin siitä luokkatilasta tai millaiset ne on, niin tämän mä myös koin niin kuin erikoisena niin kuin itse ahdistavana, että se mun vanhemman pojan, kun olin hänen varmaan semmoista niin kuin ryhmän ohjaajan luokassa, missä he kerran päivässä niin käy, niin siellä oli pulpetit tai nämä istuin ja sitten tämä työtaso, ne on niin kuin laitettu kiinni edelliseen. Siis, että jos mun pulpettityötaso on tässä, niin sitten mulla on tuoli ja se on niinku kiinni siinä pulpetissa ja sitten se jatkuu, että se on kiinni siinä mun takana olevassa seuraavassa, jolloin se hönkii niin tähän se toinen ja se toinen on sitten niinku tossa ja sä et voi muuttaa sitä pulpetin paikkaa etkä sitä tuolia, koska ne on kiinni, ihan fyysisesti kiinni. Missä sitten, siis kuulostaa aivan niin kuin junavaunussa oltaisiin, tai bussissa ilman, että... Kyllä. Mutta sitten kun sanoit, että siellä taas kuulosti ihastuttavalta se, että oppitunneilla liikutaan. Niin onko siellä sitten onko ne vähän isompia, että onko siellä jotain alueita, missä sitten... Ei ne mielestäni ole sen yhtään isompia, mutta se sisältää niin paljon sitä toiminnallisuutta sitten. Ja totta kai toisissa on ihan samanlainen luokkarat tai semmoisia pulpettirakenteita kuin täälläkin, että on ryhmätyö, semmoisia korkeammat pöydät ja tuolit ja tämmöisiä, mutta tavallaan se, että aina tehdään itse, aina perustellaan niin kuin asioita itse ja aina sun täytyy olla niin kuin sillä aktiivinen ja esillä. Mutta sitten taas toki kun miettii meidän näkökulmasta, että ne, ketkä ei halua olla niin aktiivisia, eikä halua olla siellä niin esillä ja kuormittuu niin kuin näistä ja kaikesta. Mutta se on myös siis tosi mielenkiintoisia keskusteluja niiden opettajien kanssa käynyt niin kuin näistä asioista. Ja sitten vaan, kun meillä on tämmöistä, että jotenkin se just, että miten edes lähdet tästä, kun se on niin kuin tosi erilainen. Ihan just sekin, että sitten kun mä puhuis opettaja, kun se tulee mua näin lähelle. Aloitetaanko vaikka siitä, että jos sä vaan... Niin... Meillä on tämmöinen 1,5 metriä. Käden ihan koskisi sua.
Mutta se on oikeasti, siinä tulee vähän semmoinen, että saanko mennä vähän kyllä. taaksepäin. Mutta se varmaan tulee jo tosta, että kun siellä on joka luokassa jo lähtökohtaisesti vähän ahdasta ja olla ihan tälleen jonossa, niin siihen tottuu varmasti jollain lailla. Varmaan kerroitkin niistä busseista, että mennään koulupusseilla ja onhan metrot, junat, kaikki on niin paljon porukkaa. Niin... Se on ihan totta, että joka paikassa on niin kuin paljon porukkaa ja näin. Ja tullaan, mutta kyllä tietysti huomaa, että olen vienyt sinne suomalaiset lapset, kun sit mun pienempikin, niin kuin just sanot, kun tulee niin kuin näin lähellä. Ja toki siellä on ihmeellistä, että on sellaiset taivaan siniset silmät ja sitten niitä katsellaan ja niin kuin tosi läheltä. Mutta sitten mä oon kyllä sanonut mun puolella, että sä voit hyvin sanoa, että sä voit katsoa mun silmiä, mutta ei ole niinkö tarkoitus tulla niin läheltä, että musta se ei niinkö tunnu kivalta. Että on oikeus sanoa. Että olisi oikeus sanoa siihen, mikä on se mun niinku, että milloin musta vielä tuntuu hyvältä ja milloin niin kuin ei. Koska sitten on semmoisia, että jos on paljon, sitä on vaikea välttää sitä tietysti koko ajan, niin kuin, mutta tuommoisessa tilanteessa, niin jos sä pystyt vähän niin kuin pelaamaan sen oman reviirin kanssa, niin käytä se silloin, kun sulla on semmoinen mahdollisuus, kun sit siellä on paljon tilanteita tietysti, että ei, kun ollaan jonossa, ja sitten kun mennään, on 20 koulupussia ja kaikki niin kuin menee sinne. Ja sitten on vielä tämä, että aikuisen täytyy olla siinä katsomassa, että koskaan ei lapsi ole yksi. Se, mikä taas siellä voisi ajatella, että helpottaa sinun sinisilmäistä poikaa siinä tilanteessa, että hän voi, että siellä on totuttu siihen, että on kulttuurin kehto, että siellä on, kukaan ei hämmennyt siitä, että sanoo vaikka, että meillä on tapana, että se on niin kuin arkipäivää, niin kuin sanoit jossain kohtaa heti aluksi. Se on hieno asia, että siellä ei niin kuin tavallaan, ehkä jos erottuu sieltä, niin erottuu semmoisella niin kuin aina hyvällä ja positiivisella tavalla ja siitä niin kuin saa palautetta hyvää niin kuin semmoista oloa, että mä luulen, että siellä on se yksi suurimmista niin kuin asioista on se, että sä saat olla sellainen kuin sä niin kuin oot, koska siellä on, meitä on niin paljon erilaisia, mutta ei se tarkoita, etteikö meitäkin olisi täällä erilaisia, mutta jotenkin se on silti niin kuin erilaista, että täällä tavallaan, jos sä oot hirveän erilainen, sä jotenkin omalla tavallaan pistät silmään ja sit sä huomaat sen itsekin, mutta tossa niin kuin... Siellä semmoinen normaali on vähän eri, mikä meidän ehkä jotenkin. Niin, ja sit tai siellä normaali, onko se normaali olekaan? Onko normaali se, että kaikki on, lähes suurin osa on tullut jostain ja aloittanut ehkä joko heidän vanhemmat tai heidän vanhemmat tai he tai tullut siihen maahan ja aloittaa lähes nollasta, niin se on se systeemi, täytyy olla sellainen. Juuri näin. Teillä se on aika tuoreena vielä tämä, tämä kokemus. Kyllä. Et tavallaan se, esimerkiksi se koulualue, mihin me kuulutaan, niin siinä tulee 100 uutta niin kuin lasta per viikko. Per viikko? Kyllä. Ja eri puolilta? Ihan eri puolilta siis maailmaa. Ja totta kai jotkut voi olla niin siis osavaltion välisiä, mutta niin ne on niin uusia opiskelijoita 100 per viikko se koulualue. Ja sitten taas kun me ehkä täältä lähdettiin, niin ehkä vähän kaikki tiesi, että nyt he lähtee. Niin, että nyt he lähtee. Niin se tavallaan tommonen, niin jotenkin semmoisen massaan hukkumisen ihanuus on omalla tavallaan ihanaa. Ja se, mikään ei ole niinku outoa, kun täällä se niinku vähän ehkä sit voi olla, kun on pienet, mutta siellä ei niinku mikään, ette te osaa englantia esimerkiksi pojille, no sitten menette tonne ja tänne. Et mitä ei tarvitse, niinku, että onpas tää erikoinen nyt tää teidän tilanne, että meidän täytyy selvittää. Et koskaan ei ole tullut sellaista oloa, että nyt tämä teidän tilanne tässä, että onpas hankala ja mietitäänpäs nyt, vaan kaikki niin kuin hoituu ihan missä tahansa päin yhteiskuntaa, koska se on niin kuin totuttu siihen, että... Yhteiskunta on rakentunut sen mukaan. Aika pitkään. Tuo on kyllä ihana puoli. Samalla aivan erilainen, että ei niitä voi oikeastaan verrata. Ei voikaan. Eikä siinä oikeastaan niin kuin mitään järkeäkään niin kuin verrata, että miettii sellaisia hyviä asioita, mitä voi tuoda. Niin kuin mä jotenkin ajattelen, että ne hyvät asiat, mitä niin kuin saa sieltä elämään ja oppia arvostaa, niin tuo ne. Ja totta kai sitä nyt vertailua tekee ihan alitajuntaisesti ja muutenkin vaan haluaa niin kuin joskus hirveän mustavalkoisesti ajatella, että tämä on nyt näin ja tuolla tehdään noin ja musta se ei ole kiva. Että toki ihminen joskus haluaa tehdä niin, mutta et jotenkin se kokonaiskuva, mitä haluan ajatella, että mitä tuo sieltä mukanaan, niin
jättää huonot asiat sinne, emme semmoisilla niinkö tehdä mitään, mutta hyviä juttuja täältä sinne ja sitten toistepäin. Niin just ehkä ajattelee, että sitten taas oppii arvostaa niitä, mitä täällä on niin kuin hyvää. Ja... Tätä on ihanaa kuunnella. Niin jo. Jotenkin vähän pääsee niin pienelle matkallekin. Et en ole koskaan asunut, ollut pidempiä pätkiä ja sitten jään miettimään, että olisipa kiehtovaa kokea se. Tietysti ei kaikkea ehkä ole hyvä, ettei tietääkään niin etukäteen, mitä kaikkea tulee, mutta tulee sellaisia asioita, mitä ei, ja huomaa ajattelemassa jollakin tietyllä tavalla, ja huomaa, että se, niin kuin, se idea tai se sykähdys on tullut just sen takia, kun mä oon tehnyt niin kuin tällaisen, että muuttanut sinne ja asunut siellä, että niin kuin näkee jonkun asian, että ei tällaista syötettä olisi tullut mun niin kuin aivoihin, jos mä en olisi tehnyt siis näin. Niin. Radikaalia muutosta. Niin. No hei, tästä ehkä päästään vielä. Me laitettiinkin sulle vähän etukäteen mietittäväksi, että mikä sun mielestä olisi semmoinen lempeä tila. Niin olisiko sulla joku tietty tila mielessä tai mitä elementtejä siellä olisi? Niin, joo, ehkä toi elementit, kun sä sanoit, kun mä mietin niin kuin sitä ja kun ajattelee sitä, mä niin kuin ajattelen aika pitkällekin taakse mun niin kuin henkilöhistoriaa ja muuta, niin on ollut ehkä paljon sellaisia asioita elämässä, että on täytynyt niin kuin tietyissä paikoissa löytää sellainen niin kuin hetki tai elementti, missä tuntee itsensä hyväksi, vaikka olosuhteet on niin kuin huonot tai kohtelee huonosti jotenkin, niin se ei ole ehkä semmoinen yksittäinen tila. Ja toisaalta se on hyvä, ettei se ole mikään tila, koska sit sä voit muuttaa jonnekin ja sit että jotenkin niitä erilaisia elementtejä kokoamalla niin tulee semmoinen ehkä lempeä tila itselle. Nyt kun mä oon täällä, niin mun koira on ehdottomasti siis sellainen tekijä siinä, että mä pystyn olemaan juuri siinä hetkessä. Että vaikka mä meen niin idylliseen paikkaan kuin jonnekin merenrantaa tai jotain, mutta mun lähtee aika nopeasti, mun kela on sellainen, että se pyörii yötä päivää. Tuossa aika niin kuin sillai suurella tahdista on vaikea pysäyttää mihinkään vuoron kauden aikaan. Mutta tavallaan esimerkiksi hänen kanssaan oleminen siinä hetkessä, se on vähän semmoista, kun on ollut pienet lapset, tietää semmoisia hetkiä, että pystyy jotenkin niin hirveän niin keskittyneesti olemaan niiden kanssa jonkun tietyn hetken. Niin mä koen hänen kanssa ehkä sen koiran kanssa samanlaisia, että mä pystyn niin kuin tyhjentämään sen mun ajatuksen. Ja mikä sitten milloinkin on, meillä on tullut tapana sitten tuolla maailmalla, kun ei ole välttämättä niin kuin mahdollisuutta päästä samanlaisiin asioihin kuin täällä. Siellä on esimerkiksi valtava iso akvaario, missä me tavataan käydä silloin, kun siellä ei ole kukaan muu. Eli tarkoittaa, että ei viikonloppuisin eikä ruuhka-aikoihin, vaan siellä on semmoisia paljon isompi kuin tämä huone, niin semmoinen iso seinällinen esimerkiksi. Onko se jossain kaupungilla? Vai? Se on ihan se on ollut itse asiassa sen pallonpuoliskon isoin akvaario, mutta mä en tiedä, onkohan joku maa sitten tullut ja vielä rakentanut isomman, mutta se on siellä ihan Atlantan keskustassa. Se on sellainen, että vaan ollaan, me saadaan istua siinä akvaarion edessä vaan ja katsoo niitä. Että mistä se sitten niin milloinkin, ja sekin vähän ehkä vaihtelee, että mun mielestä minkälaisen tilan tarpeessa kulloinkin on, että eihän se aina palvele. Kun silloin kun jos ajatellaan tämmöistä niin kuin lempeätä tilaa itselle, niin eihän se aina koostu niistä samoista elementeistä, kun sä joskus sun keho ja mieli kaipaa sitten jotain muuta. Että ehkä musta se on tärkeää ja itselleen tärkeää, että mä tunnistan sen, että jotenkin, mitä mä nyt kaipaisin. Ja tekisin myös niin, koska ihmiset usein ajattelee, että nyt mä kaipaisin lepoa, mutta sitten mun täytyisi tehdä näin ja näin asioita. Ja eikä kuuntele niin kuin sitä, että sekin olisi niin kuin tärkeää. Sekin on sitä lempeää tilaa oikeasti, että kyllä. On lempeää itselleen. Niin eikä ylitä sitä viestiä, mitä... Niin, mitä tämä niin keho, koska keho kertoo, koska se on helppo, tavallaan jotenkin niin helppo sanoa itselleen, että no joo. Varsinkin kun on tällaiset kuhiseva mieli, niin silloin sitä kyllä helposti ylittäisi mielellä aina sen. Kyllä. Niin, toi on, ja ihana kuulla se, että sait kiinni meidän ajatuksesta, että se ei mitenkään määrity seiniin tai kattoon lattiaa tyyppiseen, että se voi olla yhtä lailla koiran lämmin kylki ja katse. Okei. Meillä on ollut tässä tosi mukava ja mielenkiintoinen rupatteluhetki ja ihana, kun saatiin sut tänne meidän nuotion äärelle kertomaan ja varmasti ollaan opittu hirveästi kaikkea uutta Reetan kanssa. Ollaan kyllä. Voisin jatkaa
Niin. Ehkä syytä kuitenkin lopettaa ja vaikka toisella kertaa. Niinpä. Kiitos. Kiitos sulle, Jenni. Kiitos kun sain tulla. Oli tosi miellyttävää. Tämäkin on niin kuin lempeä tila, mikä meillä tässä tuli siis. Ihana kuulla. Koen samoin. Samoin. Kiitos. Hei hei. Moikka. Moi moi.